Mennään metsään kiertue tänä kesänä, niin keräs aika paljon upeita hienoja tarinoita ja meillä tässä on just Himos Winter Trailin yhteislenkki päättynyt ja taas löytyi täältä upea mahtava tarina. Mennään metsään kiertueelta. Meillä oli Simo Vauhkonen täällä mukana lenkillä ja juoksi tuon pisimmän version tänään 13 kilometriä Himoksen lumisia polkuja. Sulla on kamppailurheilutaustaa lähinnä, mutta jonkun verran muutakin liikuntaa, mutta nyt sitten löysit juoksemisen tämän Mennään metsään kiertueen kautta, niin mistä tämä lähti, että sä uskoisit lähteä mukaan ja minkälaisen rupeamaan sä oot tässä Mennään metsään kiertueella tehnyt? Kyllä se silloin alkuun niin hieman jännitti, että millaistahan vauhtia siellä mennään ja miten sitä itse pärjää siinä perässä, kun juoksutausta ei sinällä hirveästi ollut. Et me tässä liikkunut kuitenkin melko paljon ja hiihtänyt ja peruskunto nyt varmaan oli sitä siellä kamppailupuolelta niin ihan kohtuullisen hyvää. Ja meinattihan me itse asiassa Nuuksi on ensimmäinen juoksulenkikin missata, kun me kummattiin lähtöpaikka. Ja, meillä oli puolisen tuntia aikaa ja me oltiin väärällä puolen järveä. Ja ei mitään, kerettiin sinne paikalle ja juostiin lähtöpaikalle ja samoilla vauhdilla jatkettiin sitten viimeiseen juoksuryhmään. Ja, se oli tosi mahtava fiilis ja todella mukava. Ja montako niitä lenkkejä tälle vuodelle tuli kierrettyä sitten? No mulla tuli 23 kansallispuistoa ja sitten kävin syksyllä Halloween Hikessa niin kokeilemassa. Siellä meni se 30, mitä se nyt oli ja senkin jakso. Ja tää on silleen, mä tykkään polkujuoksusta, kun siellä ei ole se vauhti, ei ole kaiken tärkeintä, vaan se matka. Sanoit, että olet kokeillut, yrittänyt juoksua vähän asfaltillakin, mutta että se oli paljon hankalampi homma. Joo, ei se se tärinä ilmeisesti, niin se on, mulla on selän kanssa vähän ongelmia, niin se on selkä ja polvet, niin niihin käy se kovalla se tärinä ilmeisesti, että se meinaa aina tuntuu tuolta ristiselästä lähtee. Polvet on sitten kanssa kovilla, mutta tuolla metässä se silleen on niin kuin jeesannut kaikkeen tuohon, että ei ole semmoisia kiputiloja ihan niin paljon ollut. Nyt kävit kokeilemassa lumipolkujuoksua tuossa Himoksen maastoissa, niin minkälainen kokemus oli lumipolkujuoksua? Mukava, erittäin mukava, kannattaa kokeilla. Se on viime talvena vähän sen lumikenkäiltiin, mutta kyllä se tuolla poluilla se on kuitenkin hieman tallettu ja mitä enemmän juoksee, sen vähemmän tarvii koko ajan niin keskittyä sen jalkoihin, että kyllä se siellä kuitenkin havainnoi sen polun ja